Tuossa olla aamukahvilla, huomenta vaan. Aika pimmeitä on vielä pelkällä kynttilävalolla. Mutta eikö aika aidon näköinen tuo patterilla toimiva kynttilä? Heräsin jo 6:30 ja rupesin tekemään pullataikinaa on kohoamassa. Siinä en illalla enää jaksanut, niin ajattelin, että tien nyt heti tänä aamuna 0,5 litran taikina ja tarkoitus on taas kokeilla tehdä niitä korvapuusteja. En nyt osaa sanoa, tuliko kovempi taikina vai pehmeämpi. Minun mielestä se on ne pullat parempia, mitä pehmeämmästä sen saa tehtyä. Että kyllä minä yritän siis 0,5 litran taikinaan niin kilon verran jauhoja. Ja sitten alustin sen sillä tavalla, että se irtoaa kulhon reunoista ja käsistä, niin eikö se ole siinä. Mutta aamukahvilla ollaan ja on mukava, kun on valmista aamupallaa, tätä kananjauhelihaa piirakkaa. On kyllä kylmänäkin hyvä ja näin hyvin on paistunut pohjastakin. Muutenhan tämä on aika vaaleita, kun ei ollut mitään paprikaa. Olisi käynyt tietysti ihan hyvin hernemaissipaprikapussia ja pyörittelin käsissä, mutta ajattelin, että teen pikkusen erilaista, kun paljon tullut sitäkin käytettyä. Mutta hyvää, makuhan vaan parantunut. Kylmänäkin on ihan hyvää. Puustit on nyt kohoamassa olleet pellillä ja nyt minä ne vielä painelin. Kyllä minä samaan, ei vanha koira opi uusia temppuja samalla lailla. Tein jopa täytettä vähän lisää. Siinä ehkä pikkusen paksummaksi jätin tuon pohjalevyyn kaulitessa ja sitten pikkusen enemmän lisäsin täytettä. Ja sitten samalla lailla minä tein ne kartion malliseksi, kun äiti on tehnyt ja äitiltä on mallia kahtonut, niin ei sitä osaa sitten muunlaista tehdä. Minä sitä hittohan se on, jos ei minulta onnistu. Jos ei onnistu, niin sitten ei onnistu. Ne on minun näköisiä, mutta ne on maultaan ihan älyttömän hyviä. Pehmeämmäksi jätin taikina, mutta kuitenkin, että ihan hyvä oli kaulita. Ja nyt minä ne painelin vielä kahdella sormella tuosta keskeltä ja nyt voitelen ja laitan uuniin. Ja sen erotuksen, että en laita kiertoilmauuniin kahta pelttiä kerrallaan, vaan laitan ihan normaalilämmöllä paistan. Että katsotaan. Saa nauraa. On nyt ehkä pikkusen paremman näköisiä kuin edellisellä kerralla, mutta tietysti kun paksummaksi jätin sen levyn, niin sitten tuli isompia. Mutta niihän ne on huoltoasemillakin, niin nehän on sen lautasen kokoisia. Rajuusto en tarkoituksella laittanut, ettei tule liian imeillä. Pullajauhopussin kyleessä olevalla ohjeella tein sillä erotuksella, että en pannut kuin puoli palaa hiivaa. Yhden teelusikallisen laitoin sokeria, eikö suolaa, kun siinä oli, että 1-2. Muuten laitoin sama. Kyllä minä kananmunan laitan pullataikinaan, kun sitä nyt sattuu olemaan. Nämä pienimmät on jopa jo voipa sanoa, että ihan nättiä. Kyllähän se rae sokeri, herra ihme, tekisi ihan hyvän näköiseksi, mutta nyt kun laitoin täytettä enemmän, niin niissä on varmasti sitä sokeria ihan tarpeeksi. Otetaan vielä toinen peltti, siinä oli vähän pienempiä. No eipä se paljon sen kummemmaksi muuttunut. Kyllä ne muutamat haluaa tukeutua tuohon virustoveriin ja kallistua sinne päin, mutta soitahan minä joskus vielä kokeilla silleen, että teen sen vähän kovemman taikinan. Kyllä se varmaan siinä on niksi. On nämä nyt ihan, ei nämä minusta rumeempia tuokki tuossa, niin ihan nätti on. Yksi peli. Yksi per pelti on korvapuustin näköinen. Mutta voitte kuvitella tämä tuoksu niin kuin aivan mahtava ja ihan varmasti ovat hyvänmakuisia. Tuokin on niin kuin mulla on iso nyrkki, niin tuo vielä isompi kuin minun nyrkki. Mutta pistää puoliksi noita isompia
Jo pakkasen ainakin, mitä itselleni jätän, niin pistän varmaan, että kunhan ne jäähtyy, niin halkasen puoliksi. Mutta sitten töihin vien tietysti työkaverit. Olen pahoillani, mutta joudutte edelleen maistamaan minun korvapuustin tapaisia. Siitä päästä oppii kertoja vaan enemmän. Toistoja, toistoja, niihin sitä sanotaan. Lupasin uusia hiuksia näyttää. Ehkä vähän tummempaa olisin toivonut, kun nyt on aika paljon pannut vaaleita raitoja. Juuret värjäs tummaksi ja eihän ne nyt ole niin nätit, kun ei ole mitenkään laitettu. Illalla pesin vaan, mutta en mitään tykkää laittaa niitä. Mutta sitten jos laittaa muotovaahtoa ja hiuslakkaa, niin kyllähän niistä saapi hyvän näköiset luonnonkiharrat hiukset, kun on, niin se tahtoo mennä ihan niin kuin se haluaa. Mutta lyhyet on lyhyenä tykkään pitää ja on niissä nyt hyvä väri. Kuitenkin väri ja kumminkin. 3 tuntia sitten istuttiin tässä samalla paikalla ja ulkona oli vielä pimmeitä. Ihan kaunis keli on tulossa iltapäivälle, jopa auringon paistetta näytti. Ja siellähän oli koko yön niin melkein 6 astetta lämmintä. En keitä nyt kahvia, ihan otan kylmän maidon kanssa, niin maistiaispullat. Sitten lähdetään ulos, keitetään sen jälkeen vasta kahvit, niin lähdetään laittamaan lintulauta. Tuon puutarhakeinun kehikon siirrän vielä vähän eri paikkaa ja sille kohti laitan, tuolle kohti missä se keinu nyt on, niin laitan lintujen ruokintapaikan ja linnut on käyneet jo ikkunastakin kurkkimassa, että eikö se meinaa jo ruveta laittamaan niitä heille niitä auringon kukan siemeniä, mutta tänä päivänä se tapahtuu. Jotain muutakin oli mulla ulkona, mutta katsellaan sitten pientä ulkopuuhaa. Minä maistan korvapuustit ja maidon kanssa ja tietäähän se jo maistelemattakin, että tosi hyviähän ne on. Kyllä se ihan maku eellä mennään, sanotaan näin itseäni lohduttaen, niin ei se ulkonäkö ole niin tärkeä. Kunhan maku on hyvä, ei se ole mukava syödä semmoisia, kun seinään heittää, niin lommo jääpi semmoisia kivikovia korvapuustia. Kyllä on tosi hyviä. Aurinkohan siellä taistelee pilvien lomassa. Minä siirsin tuon kiikun kehikon tuohon ja sitten laitoin nyt tuommoisen perinteisen tuon minun enon tekemä lintulauta. Pistin tuohon, niin sitten kun tuohon tippuu talven aikana niitä auringonkukan siemenen kuoria, niin sitten on lyhyempi matka. Tai saavat melkeinpä vaikka jäädä kuin paikoilleen, kun tuohon minä harhaavoin niitä viime keväänä. Mutta tietysti siihen tulee aikamoinen keko, niin onhan niitä hajoteltava vähän tuonne metikköön. Mulla meni korvat inhottavasti lukkoon, kun minä paiskasin nuo betonilaatat, kun ne on niin hirveän painavia, niin minä vaan nostin silleen, että toiselle kantilleen tuohon aina edellisen päälle ja sitten paukauttamalla laitoin puotin alas, niin korvat meni lukkoon, työpuhelimeen tuli viesti. Ei millään auki, vaikka kuin nieleskelen ja puristan nenästä ja puhallan. Niin eikö tuntuu, että pahemmin ja pahemmin vaan menee. Mutta sitten me otettiin vähän havuoksia noista pikkukuusista, mitkä rajaa tätä tonttia ja viiä haudoille niitä. Mitäs me muuta tehtiin? Leikkasin tuolla, missä on tuo valkoinen tuulikello tuon lumipalloheisi ympäriltä. Leikkasin ne koristeheinät, mikä se nyt on viralliselta nimeltään. Ne oli jo muuttunut ruskeaksi, niin leikkasin ne pois. Ja
jos en mitään lähtisi minnekään Juankosken reissulle, niin ajattelin, että tyhjentäisin nuo, ainakin nuo kolme lavakaulusta, mitkä on tässä alempana. Sillä lailla suunnittelin, että nostan vaan nuo lavat pois ja sitten lumikolaan lapan siitä ne mullat ja köijän tuohon johonkin joutomaalle ne. En tiedä. Sitten mä tehtiin, kun ei muuta keksitty tekemistä. On niin ihana ilma. Mä tehtiin kaikki tyhjät kassit täyteen puita. Sitten on helpompi taas. Ei nyt paljon mene. Minä laskin, että minä olen 7 plus 5, 12 kassillista vienyt nyt näitä uusia puita. Veronika tarkistaa, niin. Vienyt tuota sisälle ja niitä on vielä, no eiliset, mitkä vein, niin ne on polttamatta ja olisiko joku 5 kassillista polttamatta. Että tosi lämmin, kun ajatellaan viime vuonna ihan kauhulla tähän aikaan, joka ajatteli, että niin kylmää oli, että oli niin paljon mennyt jo polttopuuta. Mä menisin laskea, kun näitä on 4500, että paljonko, montako kassillista talvessa keskimäärin noin. Helppohan se on laskea, kun 20, keskimäärin 22 puuta per kassi. Ihan kauhea tunne on, kun korvat on tukossa. Eikö me lähdetä sisälle? Ainakin vähäksi aikaa mietittää, että lähdetäänkö myös sinne Juankoskelle. Voisi viedä haudolle, mulla on uudet kynttilälyhdyt ja kynttilät. Se on vaan kun se siskon porukat on sillä, ei kun siskon, no siskon porukatkin voi olla, mutta siskon poika ainakin on siellä kavereineen tai kaverinsa kanssa, en tiedä. Tietysti minun kuullut tietääkään. Mutta tuota, Jessekin oli äsken tässä, mutta se meni tuonne kuusi aidan läpi ja varmaan tuonne naapurin autiotalon puolelle. Me lähdetään laittamaan tämän video eetteriin ja en minä niitä ehkä niitä lusikkaleipiä. Tosiaan mullakin on sellainen äitin vanha lusikkaleipäohja. Ei niihin tule kanaan munnaa. Se oli ihan totta, että sen puolesta voisin vaikka ruveta tekemäänkin. Mutta no se marmelaadi. Entäs jos itse keittäisi omenasta marmelaadia, panisi hillosokerilla, kun se tehdään. En tiedä. Ei, kauppa auki 12 vasta tuo Karvion kauppa. Mutta jos mä käyn siellä Juankoskella, niin sieltä voisi sitten ostaa. Mutta eipä suunnitella eteenpäin. Aina muuttuu nämä minun suunnitelmat, mutta me lähdetään nyt sisälle. Huilataan vähän aikaa ja ladataan tämä video. Heippa tältä erää. Tämmöiset lyhdyt on. Meni huuruun, kun toin verannalta sisälle ja putsasi. Ja näissä on nämä kans nämä pattereilla toimivat kynttilät. Patterit on vaan mennyt kesäaikana menneet. Tässä varmaan ottaa irti tai en tiedä mitä tehdä, että ei tota, ne kulluu, vaikka ei käyttäisikään. Itestään purkautuu jotenkin. Nyt on uudet patterit, mä jätän ne palaamaan. Sinne sitten. Tämmöiset helpon metallilyhdyt on ihan parhaat, kun jos on puuosia, niin ne tahtovat lahota vuosien varrella. No metallilyhdyt sitten kyllä alkaa ruostumaan säitten armoilla, mutta ihan hyvät selkeät. Ei muuta kuin lyhdyt kyytiin ja havut kyytiin ja mänöksi.